No niin. Niin. Tiedät sä haluat. Älä vittu. Hei, sipsi. No niin, pysytäänpä nyt erossa. Hei! Joo. Mä tiedän Salsa. Eiku siis Seiton, anteeksi. Sä haluat. Ja Salsa ja sit. Aitsia, lopettakaa nyt toi. Mä näen teikkailla tätä jos ette. Hei! Nyt! Niin. Joo mä tiedän. Mä oon kuullut. No nyt. Salsa. Hei. Ei nyt sentään niinku tunneta. Anni, siinä sä oot ekaan osa. Siinä. Vihaan tätä vitu, anteeksi, seipiä, kun on niin todella ärsyttävää leikata sitä saksilla ja mä en halua käyttää siihen mun puukkoja, kun mä en ite syö kalaa tai lihaa. Salsa, mene pois eestä. Tässä tulee. Ja nyt loput menee kyllä yhä alas. Ei sitä voi laittaa. Hyi. Tuntuu vissiin kelpaavan, vai? Kauhea maiskus. Hei, älkää ottakaa kädellä. Syökää ihan niin kuin normaalisti. Perkset. Sip sip, mitä kuuluu? No, Salsa? Ei niitä muita kiinnosta. Minä kattoo Roopea. Roope saa täältä ihan omia. Apua! Joo. Roope saa täältä tällaisia. Istu. Ei ota. Ole hyvä. Ole hyvä. Ne maassa ole. Ole hyvä. Näin. Kiitos.